Tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video on, että kun Jonnet ei osaa kommentoida näistä ... mitä sitten tapahtuu? Kysymysmerkki. No, aloitetaan video. Kun Jonnet ei osaa kommentoida sille kun kuuluu, eli näistä aina vaan tulee jotain vihakommentteja. Niin, mitä niille vihakommentteille tapahtuu? No, mä asetan omasta tahtoistani jäähylle. Ja sit kun se jäähy loppuu, sit ihmetellään, miksi sä laitoit jäähylle? Mitäs vähän ajatella, mitä kommentti laittaa? Jos laittaa aina positiivista kommenttia, sit mä en aina laita jäähy. Sit kun laittaa vihan kommentteja, niin mulla on oikeus ottaa toi loukkaavana kommentti, mitä ne luulette olevanne, että se ei ole mitään loukkaavaa, niin kyllä se on. Esimerkiksi jos joutukommentti on loukkaavaa ja määräkommentti on loukkaavaa, niin aina ennen laitan nyt suoraan jäähylle. Pitäis miettiä vähän, että mitä laittaa kommenttiboksiin. Niin. Jos te aina nyt tämän videon jälkeen, jos te laitatte jotain positiivista kommentti, ei aina negaa ihmistä, niin sitten aina, tai jos te laitatte aina tämän videon jälkeen aina positiivista kommenttia, niin sitten ei aina laita jäähylistalle. Ja kun te laitatte aina vihakommentteja, niin mulla on oikeus laittaa jäähylle. Sit ei tarvi oikeesti ihmetellä, että miksi lainat jäähylle. En siis Jonne laittaa vihakommentti ja laitan jäähylle. Sit kun jäähy laittaa, tai siis loppuu, jäähyaika loppuu, niin sit olla ihmetellä, että miksi? Miksi laitat minut jäähylle, vaikka en tehnyt mitään? Sori vaan, kyllä sä ei kuulu. Laitat aina loukkaavan kommentin. Ja jos laitatte ihan kommentteja, niin mulla on kyllä oikeus suuttua ja loukkaa, ja mulla on oikeus laittaa jäähylle. Mulla on kyllä oikeus laittaa jäähylle, jos mä, kun mä haluan. Mulla on kyllä oikeus laittaa jäähylle, jos mä haluan.
ja mä haluan laita jäähylle. Sitä ei tarvi ihmetellä, että miksi sä laita viettäviä jäähylle. Tuskin se on viaton, jos se on just laittanut vihakommentti, että anna pienen opetuksen, että pitää miettiä ennen kommentin laittamista, että onko se miksu, kun laittaa vielä kommenttia vai mitä. Et. Joo. Mun mielestä ei se oo kovin viksu laittaa turha päiväs vihakommentti, missä ei oo mitään pointtia. Se on oikeesti turha päiväinen kommentti, mitä te laitatte. Ja ne, se, niin. Mitä teidän päässä on ongelma? Kysyn vähän vaan, mikä teidän päässä on ongelma? Et, miksi te edes laitatte vihakommentteja, mitä ei edes pidä paikkansa? Haluatko ne aina joutua jäähylle, vai mikä siinä on? Mikä siinä on? Kysy vähän vaan. Et. Joo. Ei tommonen oo mistä kotoisin. Tommonen turhan päivän vihakommentti laitto. Et. Tai joo. En ymmärrä oikeesti jonneja.
Mutta joo, nämä videot taitaa olla nyt tässä ja... Ja... Niin... Mutta joo... Nämä videot on nyt luultavasti tässä. Aina en mä luulen, niin... Että se on tässä, että joo. Että joo, se on sitten moro.